Jeluuri tässä, terve. On kahvihetken aika. Kahvia koneeseen. Nyt on juhlapäivä. Nyt on juhlapäivä. Pitää siirtää kahvia vähän sivummaksi. Ja minulla on täällä tämmönen joutsen, mikä minulla on tehty. Niin laitetaan se tänne sivuun. Mutta niin kuin varmaan arvatte, Jimsiltä tullut paketti. Mä laitoin eilen jo siitä, että tämmönen paketti. Ne on lähettänyt sen. Ja katsotaan tuleeko, niin tänään se oli noudettavissa. Tässä on vihdoin viimein mun uusi tietokone. Mä oon ainakin 3 vuotta puhunut siitä, että jossain vaiheessa mä hommaan uuden tietokoneen. Ja sit se on semmonen kuin mä haluan. Niin nyt se on vihdoin viimein tässä. Siitä on vähän yli 4 viikkoa, kun mä oon tilannut tän. Ja silloin oli idea siinä, että myös semmoista osista, mitä niillä on. Ja onneksi siellä oli AMD:n näyttiksiä. Niin mennäs avaamaan, mitä täällä on. Ai. Mutta aika hieno tää on tää Jimsin paketti. Tämähän on siis semmonen kone, että se on niinku ensiksi mä pyysin tarjouksen, että tämmösillä suurin piirtein, että tämän verran mä haluan rammia, suurin piirtein tän tyylistä näyttistä, ja että ehdottakaa te koppaa ja näin, ja muita kokoonpanoja siihen. Ja sit sitä on viilattu, että viimeiset viilaukset itse asiassa tehtiin tän viikon alussa, koska ennen kuin se menee kasaukseen, niin sitä voit vaihtaa osia, mitä sä haluat siihen. Niin nyt se on tässä. Täälläkin on Jimsi. Ja isän ulkoa. Ja nehän on tehnyt tämän paketin niin kuin nimenomaan näitä hommia varten. No niin, nyt voidaan jatkaa. Mut melkein leikkautuu pää pois, mutta ei se haittaa. Otetaan nää täältä pois. Noin. Noin. Ja tosiaan niin Jimsihan on tehnyt tämän paketin, ne esitteli jossain vaiheessa, että minkälainen se on, että nimenomaan tähän ne kasatut koneet laitetaan. Ja täältä aukee kansi. Noin. Sieltä. Aika iso paketti. Täällä on. Tervetuloa Jims Gamer-leiriin. Kiitos, että hankit koneesi juuri meiltä. Toivomme, että viihdyt koneesi parissa ja koet mahtavia peliseikkailuja. Pakettia purkaessasi nosta ensin päällimmäiset pahvit pois, sen jälkeen nosta pahvikehikon reunoista, niin loput pehmikkeet nousevat pois reunojen mukana. Nyt voit helposti nostaa koneesi pois pakkauksesta. Valkoisesta tarvikelaatikossa löydät pikaoppaan koneen käyttöönottoon. Poista myös koneen sisällä oleva kuljetustuki ennen koneen käynnistystä. Mikäli sinulla on kysyttävä, älä epäröi ottaa yhteyttä. Asiakaspalvelumme palvelee sinua 247 puhelimitse, sähköpostilla sekä rekisteröityneiltä asiakkaalta myös chatissa. Ja tässä on sitten yhteystiedot. Ja toisella puolella samainen englanniksi. Ja täällä on sitten toimituslähete. Eli mä vähän nyt kerron tästä osia samalla. Mulla on nyt itse asiassa kiire, meidän pitää reilun vartin päässä lähteä jäähallille. Niin tässä ei ole hirveästi aikaa, mutta mä en malta olla tätä avaamatta. Mutta katsotaan, tarviako isän puukkoa enää. Mutta mä tuun kertomaan tästä ja mä teen tässä jonkun erillisen videon. Sitten katsotaan, että kerkeekö mä sen nyt käynnistä, niin näkee vähän, että minkälaisia RGB:tä siellä on. Laitetaan toi tonne. No niin, melkein tulee tuskahikin päälle. Tää on oikeesti, siis mä oon niin pitkään odottanut tämmöstä tietokonetta, että se on niillä osilla, mitä mä haluan. Et mä olin alunperin ajatellut, että AMD näyttis, ja onneksi niitä oli silloin varastossa, kun mä tilasin tän. Ja nyt niitä näyttiksi ei ole edes tilattavissa tällä hetkellä. Noin. Täältä lähtee. Täällä on tämmöstä. No. Täällä on tämmöstä täytettä. Eli näin. Nämä pois. Täällä on sitten ilmeisesti tarvikeboksi, Jimsin. Oi, siinä se kone on. Se on tämmösen kassiin laitettu. Ja
täällä oli itse asiassa, mä tilasin nopean muistikortin lukijan, koska tää on USB 3.2, niin mä saan muistikortit nopeasti täällä tyhjäksi. Tää on just passeli siihen hommaan. Tähän käy toi microSD ja SD-kortti, niin se riittää mulle. Tähän on tämmössä kassissa. Nostetaan sekalattia. Oi vitsi. Oi jessus. Täällä on vielä joku Republic of Gamers. Siellä on varmaan muuten virtatiivi. No siinä ei muuta. Mutta aika fiksu tää laatikko. Sanotaan, että siinä on käytetty ideaa tossa laatikossa. Katsotaan nyt ensiksi mitä täällä on. Hops, joo, täällä on virtapiuha. Täällä on jotain muutakin. Täällä on ylimääräisiä virtapiuhoja. Joo, hyvä. Niin täällä on ylimääräiset piuhat. Onko nallekarkit? Missä on meidän nallekarkit? Lams, lams kuin Jims 24/7. Love you. Mitä? Eikö ole nallekarkkeja? Ei, nyt pitää tehdä reku. Mulle on nallekarkkeja täällä. Täällä on sitten lisäosia. Eli täällä on ne tarvikkeet. Itse täällä on jo, täällä on noin antennit, koska tossa on wifi Bluetooth-kortti tuolla sisällä, niin täällä on siihen olevat. Eli täällä on nämä ylimääräiset tarvikkeet. Mut mitä? Missä nallekarkit on? Täällä on sitten manuaalit ja Support CD Asus Wireless. Eli tuolla on noin lisäkilkkeet, pikaohjeet, tarkista, että pakkaus ja sisältö ovat kuljetuksen jälkeen ehjät. Tietokoneessa se on erillinen näytöohje, kytken näyttö erillisen näytöohjelman liittimeen. Ja täällä on vaan ohjeet, että miten liitetään, mutta kyllä mä nyt sen verran tiedän, että mihinkä tietokoneessa mikäkin liitetään. Sen verran kuitenkin pelannut näiden vehkeiden kanssa. Sitten. Jims. Huhuhuhu. Te näette nyt sen takapuolen siitä. Nostetaan se nyt siihen. Oi jessus. Oi oi oi. Siellä ei muuta. Mutta tää on oikeesti, tää on hyvä kassi. Tällä voit kantaa, jos haluat vaikka laneille viettää muualle. Niin tää kassi kannattaa, siinä oli puhetta just, että tää kassi kannattaa säilyttää. Tää on ihan hemmetin hyvä kassi. Kestää tämmösen tietokoneen paino. Eli tää koppa on Raintekin Ponos TG4. Eli tässä oli se, että nyt kerrankin mä oon ehkä nyt teini, Jonne, sanokaa miksikä haluatte, mutta nyt pitää olla RGB-valoa, kun kerrankin saa tietokoneen. Eli tänhän mä laitan pöydälle. Niin täällä on eessä RGB-tuulettimet. Siinä niin, tässä on lasi. Eli sen pitää ottaa pois toi muovi siitä. Sitten täällä on, oota, huomus, kuljetusvarjo esimerkiksi prosessorin jäähdytin tai näytönohjaaja on tuettu pehmusseella pois pehmussa koneen sisältä ennen koneen käyttö. Eli otetaan täältä pehmusse pois. Pehmusse pois, pehmusse pois. Ootas nyt, ootas nyt. Se lähtee siitä noin. Caution glass. Eli täällä on tämmönen. Noin. Hän lähti sieltä pois. Se lähti aika nätisti. Ui. Ai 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 ai. Annot on ollut puhetta siitä, että vesijäähy ei olisi hyvä, jos on tossa nojaa tohon näyttikseen. Ai ai ai. Eli käväs osat nopeasti läpi. Eli tässä itse Raintekissä tulee toi takatuuletin, mikä on RGB:llä tuolla. Ja sitten siinä tulee mukana nämä etutuulettimet. Ja sitten täällä on vesijäähy. Ja siinä vesijäähyssäkin on RGB. Ja sitten täällä on vielä RAM-muistit on tossa. Ja nekin on RGB.
Eli tää on virtalähtöinen Corsair 750 wattinen RM 750X modulaarinen virtalähde 80 Plus Gold emolevynä Asus TUF Gaming P550 Plus ATX emolevy näyttiksenä Asus Radeon RX 6800 XT TUF Gaming OC Edition, eli se on tehtaalla jo ylikellotettu. Jäähynä Arctic Liquid Freezer 2 240 ARGB Nestin jäähy All in One, eli se on valmis paketti siinä. AMD Ryzen 7 5800X on prossuna. Sit siellä on toi Asus PCIe AX3000 Dual Band, eli siinä on Wi-Fi 6 ja Bluetooth 5. Eli meillähän on esimerkiksi Wi-Fi 6 täällä. Sen mä otin varmuuden vuoksi tähän saman tien, että mä lyön tän kyllä piuhalla kiinni joka tapauksessa. Samsungin 2-teräinen 970 Evo Plus SSD-levy M2. Se oli aika nopea levy. On niitä nopeampiakin, mutta sitten hinta olisi noussut kovasti. Ja sitten on Kingstonin 32 gigaa, eli 2x16 gigaisia RAM-kampoja Fury Renegade RGB DDR4 3600 ja onko se nyt CT vai mikä se on, niin 16. Ja siinähän ne sitten onkin. Ai vitsi. Mulla on entuudestaan 3 HDD:tä, eli 3 puolikasta, sit mulla on 1-2 puolikas SSD, niin mä lyön ne tänne koneeseen sisään. Eli tänne mahtuu 3 puolikasta, 2 2 puolikasta lisäksi. Eli yhteensä 5 kovaa levyä noitten M2 lisäksi. Oi vitsi! Ah. Siinä on se radion näyttis. Tuolla on joku piuha, mitä ilmeisesti tarvii. Siinä on piuhat kiinni. Siellä on emolevy näkyy tuolla takana. Noin tuulettimet näkyy. Mä teen varmaan tässä sitten jonkun paremman videon, mutta tässä pitää ottaa kaksi tää pois. Nyt on tarvii sitten tiputa. Olis tässä kummallakin puolella on. Ui. Se oli noissa ruuveissa, niin mä otan... Oi! Nyt kun mä tiputan tän, niin tää on oikein hyvä. Noin. Mut kun se on justiin, se on näillä kiinni, niin pitää ottaa tää irti. Ja toiselta puolen. Muovi pois. Oi. Noin. Sitten laitetaan se takaisin. Varotaan, ettei nyt käy huonosti. Noin. Ai. Ja se minkä takia mä otin tän niin tälleen valmiiksi kasattuna on se, että mä en ota sitä riskiä, että mä mokaan siellä jotain. Tähän on BIOSi tietenkin ja se on päivitetty, ajurit ajettu ja tää Windows on esiasennettu, eli mun vaan pitää laittaa se lisenssikoodi sinne. Ja sitten vielä täältä pois. Muovit pois. Täällä on päällä. Oliko 2 USB 2, 1 USB 3.2 kuuluken mikrofoniliitäntä. Muuta tässä eessä ei olekaan ja loput on tuolla takana. Olis tässäkin kummallakin puolella. Noin. Tällä puolella ei ollutkaan. Ei ollut kuin eessä. Ois voinut ottaa tossa. Siellä ne on. RGB-tuulettimet. Noin. Nyt on sormenjälkiä täynnä, mutta ne saa pyyhittyä pois.
Sitä mä mietin, että kuinkakohan äänekäs tää on. Mä toivon, että ei ole kovin äänekäs. Nyt mentiin tietyllä tapaa tämän kopan kanssa mentiin ulkonäkö eellä. Mutta eiköhän se tästä. Noin. Sitten hei, mä teen tässä lisävideoita, mutta mä nopeasti vaan sen verran pitää katsoa. Laitetaan se päälle, katsotaan tuleeko valo ja käynnistyykö kone. Sitten mun on pakko mennä. On vähän lyhyt tuo virtajohto. Sammutetaan valot ja katsotaan mitä tapahtuu. Semmonen masiina se on. Mut hei, nyt mun pitää lähteä jäähallille. Mä suljen koneen ja palataan taas. Jiluuri, kiittää kumarta ja nyt on joulu. Moi!